Tervetuloa Paten puuhunurkkaan. Tänään olisi tarkoitus tehdä hiekkalaatikkoja. Tässä onkin jo valmiiksi mittaan sahattuna suurin osa puusta. Tuossa viereisellä pöydällä on vielä lisää. Kaikki valmiiksi sahattuna, niin ei mene siihen aikaa. Mä pistän tämän hiekkalaatikon teko-ohjeen tonne alas kuvauskenttään. Ja tosiaan tämän ohjeen latasin tuolta kestopuu.fi-sivulta tietääkseni. Ja se on ihan ilmainen ladata sieltä ja löytyy muitakin ohjeita sieltä sivulta, että ihan hyviä ohjeita. Tosiaan ennen vielä kun aloitetaan, niin ruuveina käytän tällaisia Vyrtin rosteri terassiruuveja, ruskeita väriltään. Nää on kylläkin vähän lyhyempiä kuin mitä ohjeessa on, 0,5 senttiä, mutta ei se nyt haittaa mun mielestä. Sitten on 4x30 perusrosteriruuvei saranoiden kiinnityksiin sun muuhun. Ja sitten kävi Biltemasta hakea tällaisia butthinkei, eli saranoita. Näistä tulee ruuvit mukana, mutta ne ei ole rosteriruuvei, niin mä käytän sitten noita omia rosteriruuvei näiden tilalla. Ja tää mun sarana on 85x61 mm ja maksoo, olikohan 4,30 € kaksi kappaletta, eli 2,15 € kappale. Eli näistä saranoista tulee aika kova hinta. Mut sitten ei muuta kuin aletaan tässä sisällä kasaamaan noita elementtejä. Ja sitten tuossa hiekka tulee parin päivän päästä, että siihen mennessä yritän saada tämä koko prosessi valmiiksi. Mut ei muuta kuin lähdetään tästä kasaamaan ja katsotaan miten se onnistuu. Eli ensiksi toi hiekkalaatikon rakentaminen aloitetaan tekemällä nämä 4 reunaelementtiä, joista sitten rakennetaan se laatikon reunat. Ja tässä mä tein sellaisen jaon, että mä laitoin noin 2 tukipuuta tuohon keskelle suunnilleen silleen, että tulee tasaiset välit jokaisen kohan välille. Ja sitten toiseen reunaan laitan tuolleen terotettu 2/2 kiinni kulmatolpaksi, joka sitten hakataan maahan kiinni. Ja toiseen reunaan ei tässä vaiheessa tule mitään, koska sitten sinne tulee se toisen elementin kulma kiinni. Ja näitä elementtejä tosiaan tehdään 4 kappaletta, ihan identtisiä. Ja sitten mulla tuli 2 reunaa eri pituisiksi kuin toiset 2, koska puutavara oli just sen pituista, etten saanut ihan tasamittaisia, niin sitten tässä joutui vähän miettiä, että miten ne tehdään sitten erikseen. Sitten seuraavaksi aloitettiin kaivaa tätä hiekkalaatikon pohjaa, eli tuosta reunoilta mä kaivoin noin 5 senttiä syväksi, ja keskemmältä tuli ehkä semmoinen vähän reilu 10 senttiä, että tavallaan saa niinku kaivettu sinne hiekkalaatikon pohjaan ja vähän alemmaksi sitten, kun oikein innostuu kaivaa niitä tunneleita. Tää oli vähän mielenkiintoista hommaa yksin, mutta tollasilla puristimilla sai ihan kivasti laitettu kasaan ja sitten ruuvit paikoilleen ruuvattu. Ja sitten itse asiassa noitten kulmatolppien kanssa oli vähän ongelmia, että jouduin sitten loppujen lopuksi kaivamaan ihan kuopat 2 kohtaan, että mä sain ton ristimitan laatikossa suoraksi, koska tässä ei hirveästi saisi olla heittoa, koska sitten se sun kansi ei mene niin kuin tasaisesti siihen hiekkalaatikon päälle. Sitten seuraavaksi leikataan ja asennetaan tonne toi suodatin kangas, ja itse käytin tässä tuollaista N1-laatusta suodatin kangasta, mikä soveltuu ihan kävelytielle pohjamateriaaliksi, ja tällä estetään lähinnä toi pohjamaan sekoittuminen tuohon hiekan sekaan. Ja me leikkasin ton pikkusen ylipitkäksi ja sitten hakkasin tuolla kangella vielä noi kulmat tonne kiinni ja katsoin vatopassilla, että on suunnilleen vatupassissa, ja mitalla sitten ristimitta katsottiin, ja sanotaanko, että sellainen niin kuin ehkä 2 sentin heitto tuossa ristimitassa on vielä ok, mutta lähtisin aika lailla kuitenkin niin kuin siihen täydelliseen mittaan hakemaan. Sitten tuolta alalaidasta vielä niittasin ton kankaan noilta lyhyiltä sivuilta kiinni tuolta ulkopuolelta, ettei sitten vahingossakaan ne niitit päätyisi sinne hiekkalaatikon sekaan, jos ne irtoisi. Ja sitten vielä kulmat kiinni maahan niin, että kuitenkin pysytään vatupassissa. Sitten vaan laudat paikan päälle, ja itse ainakin tässä mallasin vielä, että miltä toi tulee näyttämään. Ja tossa varmaan jokainen huomaakin vasemmalla 3. ja 4. laudan välissä on tuollainen rako, niin tuohon tosiaan lautojen väliin kannattaa laittaa se ehkä
3 milliä suunnilleen rakoa ainakin, niin sit siihen ei jää keskelle niin iso rakoa, mutta kannattaa tosiaan mallata ja miettiä, miten laittaa nää tässä kohtaa jo. Ja sit vaan aloitetaan toi kiinnittäminen tuolta laidasta 3 ekaa, laitetaan suoraan tuohon hiekkalaatikkoon kiinni ja 2 ruuvia per kiinnityskohta. Ja mä laittaisin ehkä vielä itse, jos alkaisin tekemään uudestaan, niin tuohon vielä keskelle 2 niin kuin tukilautaa tuonne pohjaan. Siitä tulisi vaan yksinkertaisesti vähän vahvempi, koska tuossa kuitenkin päällä istutaan sitten. Sitten tulee sellainen suht mielenkiintoinen vaihe, kun laitetaan tällaiset tukilaudat sitten tuohon reunaan, tälleen miten mä kiinnitän ne. Ja sitten niihin sitten kiinnitän tuosta niinku yläkautta noin 3 istumalautaa. Eli nämä laudat on nyt sitten niitä vähän leveämpiä 120 millisiä. Noi kaikki muut on 98 millistä. Ja ne tosiaan kiinnitetään tuohon tukilautaan sitten tästä ja ei siinä sitten oikeastaan sen kummosempaa. Seuraavaksi sitten tähän kohtaan kiinnitetään saranat ja mä laitoin nämä saranat silleen, että tuolta reunasta tuli saranaan 10 senttiä väliin ja sitten laitoin vielä yhden tuohon keskelle. Ja nyt kun itsellä oli noita 4x30 millisiä ruuveja, niin jos sen olisi laittanut ihan pohjaan tuohon saranaan, niin sieltä olisi tullut niinku ehkä semmoinen millin verran sitä ruuvin kärkeä läpi tuosta laudasta ja sitten kun siihen istuu, niin sehän on suht terävä, niin mä en voinut laittaa ihan niitä pohjaan asti, että ehkä semmonen 4x25 ruuvi olisi ollut parempi ainakin omille saranoille. Riippuu vähän saranasta, että paljon siinä on sitä tilaa, paljon se sarana vie siitä. Mutta kun laittaa 30 millisen ruuvin 28 milliseen lautaan, niin tuleehan se sieltä sitten vähän läpi. Ja sitten viimeinen osuus, eli laitetaan toi selkänoja kondikseen. Eli siihen tulee 4 tämmöstä, olikohan 50 senttistä pätkää. Ja mä aloitin sillä, että mä laitoin tässäkin saranat ensin kiinni tonne. Ja mä laitoin ne saranat ihan samoihin kohtiin, eli 10 senttiä reunasta ja keskelle yksi sarana. Ja noi tukipuut mä mitotin silleen, että tulee 3 senttiä sieltä päädystä rakoa. Ja sitten mä yritin mitottaa ne suht silleen niin kuin saman pituuden kohdalle kaikki. Ja mä laitoin ne reunimaiset silleen, että siinä on 20 senttiä niin kuin reunaan rakoa, että se tulee vähän irti siitä saranasta, mikä on siellä reunassa. Ja tässä kohtaa mä sitten huomasinkin, että noi saranat tulikin väärälle puolelle. Ja sitten tulikin semmonen suht kinkkinen vaihe saada yksin noi saranat laitettua, mutta sitten kun mä laitan tuossa kohta tuon toisen puolen, niin siinä mä keksin vähän paremman tavan ehkä laittaa ne yksin. Tos jos olisi toinen henkilö pitämässä tuossa tuosta päästä kiinni, niin saisi ruuvattua noin saranat aika kivasti kiinni tuohon laatikkoon, mutta kyllä se tälleenkin meni. Ja sitten vaan sama setti alusta, mutta toisinpäin. Eli nyt täällä toisella puolella mä sitten laitoin eka tän tukilaudan kiinni näihin 3 lautaan. Ja sitten mä kiinnitin ton tukilaudan vielä tohon istumaosaan kiinni. Niin sitten se pysyi tuossa paikallaan tän sarana-asennuksen aikana. Tässä sitten haittapuoli on se, että kun ottaa noi ruuvit pois, niin siihen jää ne pienet reijät sitten. Mutta oli huomattavasti helpompi asentaa tälleen. Ja sitten vaan leikkihiekkaa kyytiin. Itse tilasin tuollaisen nuppikuormallisen 15 tonnia leikkihiekkaa, koska sitä voi käyttää aika moneen muuhunkin juttuun. Mutta sitten seuraavaksi paras oikeastaan on varmaan suursäkki, että jos ostaa kaupasta pikkusäkkejä, niin tulee maksamaan aika paljon.
Ja tässä nyt sitten valmis lopputuote. On suht mukavat noi penkit, itse kun tuossa istuskellut vähän. Ja tosiaan hiekkaa sellainen 50 senttiä tuolta laidolta niin kuin alempana. Saa itse päättää, että kuinka paljon sinne sit laittaa. Vähän riippuu kans lasten iästä, että kuinka syvälle ne tykkää kaivella vai onko ne vaan siinä pinnassa. Mutta ei muuta kuin pistä kommenttia alas, jos tilit tästä videosta, jos sulla on jotain kysyttävää. Ja pistä tykkäys tulemaan. Pate kiittää ja kuittaa. Se on moro!